Mä menen tappamaan kaverini. Wow! Rauhoitu! Ota vaikka suklaata mieluummin. En halua suklaata. Mä tapaan kaverini. Ymmärsinkö mä nyt oikein, että sä haluut tappaa kaverisi? Ei, astaghfirullah, astaghfirullah. Mä menen ystäväni luoksi ja keskustelemme ja juomme kahvia yhdessä. Jaa. Sä haluut sanoa, että minä tapaan kaverini. Ei minä tapan kaverini, okei? Okay? Tapaan. Mennään hänen luokse. Tapan. Ja sitten myös sä sanot, minä menen tappamaan kaverini. Ei, minä menen tapaamaan kaverini. Okei? Okay? Ja sitten mä menen tapaamaan kaverini. Näkemiin.